tein tossa äsken justiin sellaisen minuutin hyvän otoksen ja sitten mä huomasin, että mä otin vaan valokuva, joten mä otan uudestaan nyt. Eli tultiin tänne Aalburiin just äsken leirintäalueelle. Täällä tuulee aika hyvin. Saatiin justiin teltta pystyyn. Katsotaan pysyykö se kuinka kauan pystyssä. Me ollaan täällä 2 yötä. Me skeitattiin äsken kaupungin läpi ja se näyttää tosi kivalta, niin me mennään sinne nyt illalla tai päivällä. Ja huominen päivä vapaata. Ja huomenna täällä on Guns N' Rosesien keikka. Toi mukava respantäti sanoi. Ja sitten me kerrottiin sille meidän matkasta, niin se innostui niin paljon, että se ehkä soittaa tänne lehdistön paikalle meitä haastattelemaan. Mut katsotaan nyt. Joo, matka meni aika kivasti. Oli se viimeinen 25 kilsaa myötätuuli ja hyvä asfaltti. Ei tarvinnut potkia niin kovin paljon. Täällä on ilmanen netti. Ja ilmanen netti jossakin tuolla päin. Eli toivottavasti täällä on myös sähkö, nimittäin akut alkaa olla aika lopussa. Tuolla on niin meille kerrottiin. Käydään katsomaan. Ja tuolla näkyy ensimmäinen kerrostalo, mikä me nähtiin, kun skeitattiin tänne päin. Ensimmäiset kerrostalot on täällä, mitä me nähdään koko Tanskassa. Joten palaillaan.